Jorginho, Veteli. Vananen peittämään Vetelin aikeita. Pallo keskialueelle, Arifi, Popovic. Popovicin nosto boksiin, Veteli liikkuu sinne, mutta pallo karkaa vähän eteen miehelle itselleen. Lippu pysyy alhaalla, joten tuossa paitsiosta ei kyllä olisi todennäköisesti ollut kysymys. Pikkarainen. Popovic vastaan Karjalainen. Karjalainen saa väännettyä pallon siitä omille. Pankolla kentän pintaan, ei ole rikettä tuossa, näin näyttää Lemara. Alamyllymäki pääsee aina vetoetäisyyksille saakka, sen Pilvin Pires kuitenkin peittää. Veteli, Arifi. Aapo Mäenpää. Mäenpää keskitys on hyvä, Alamyllymäki väliin, se ottaa 1-0. 14 minuuttia Tammela kiehuu ensimmäistä kertaa. Eikä siinä Hannolla paljon protestoja Lemaran suuntaan. Tuo tilanne lähti liikkeelle siitä Ilveksen riistosta, josta varmasti SJK on lehdessä osa odotti vapaa potkua. Sitä ei tule ja Ilves käyttää tuon vastahyökkäyksen hyväkseen. 14 minuuttia Lauri Alamyllymäki, hän juhlistaa jatkosopimustaan iskemällä Ilveksen kiinni Veikkausliigakultaan. Apuun alapuolelta Arifi, Mäenpää. Menee ajatukset ristiin Vetelin kanssa ja siihen pääsee SJK väliin. Sieltä haetaan Jeremia Strengiä. Sitten on karkumatkalle. Streng vastaa Virtanen. Streng ja pallo ohi maalin. Siinä oli tontti SJK:lla tasoittaa ja Jeremia Strengillä tasoittaa, mutta ei pysty pistämään palloa ohi. Tai pystyy pistämään pallon ohi Otso Virtasen, mutta ei maaliin saakka. Ohi menee myös maalista tuo yritys. Mainio pystypallo Markus Arsalolta. Hyvin lukee Mäenpää nyt SJK-syöttöyritykset. Vähän kova kosketus itselle eteen, mutta se kimpoo takaisin Mäenpäälle. Mäenpää viereen Alamyllymäki. Ei lähde ykkösellä laukomaan, ottaa vielä väistötilanteesta irti nosto ja ylärimasta menee pallo yli. Siinä oli Alamyllymäellä tontti tehdä 2-0 ja Roope Riski siellä vitosen boksin tuntumassa kyselee, että minkä takia et pelannut palloa minulle. Mainio tontti Ilveksellä siirtyä 2-0 johtoon. Mäenpää tarjoili, Alamyllymäki lukee väistön liikkeen siitä pois. Ja kyllä siellä tästä kuvakulmasta näki aika hyvin sen, kuinka vapaana Roope Riski tilanteessa oli. Ville Tikkanen näytti siellä keskustassa Tuomas Kaukualle, ettei muuta kuin laittaa ylöspäin. Ne pitäisi pelaa pallon keskustaan Strengille. Sitten kääntää Karjalainen boksin sisällä. Lähtee loukomaan ja loukoo päin. Ne on se Virtasta, Virtanen koppaa siitä. Itselleen yhden torjunnan lisää. Ville Tikkasen nosto kohti keskialuetta, Arifi siihen väliin. Sitten Veteli pääsee kääntymään linjan edessä, saa jopa jalkaa vedolle vapaaksi ja laukoo, mutta Roope Paunio ottaa siitä torjunnan. Varma koppi Pauniolta. Onka kasvatilta ihan kelpo peli tänään. Annolla keskustaan Arsalo jatkaa pallon pystyyn. Yhdestä Arsalon pystypallosta lähtee, SJK on paras maalipaikka toistaiseksi liikkeelle. Nyt Popovic pääsee 15 metriin, kääntö kohti takanurkkaa, sen katkoo Oskari Väistö. Alamyllymäki yritti kenties näyttää keskialueelta, että se olisi ollut palautus, mutta ei missään nimessä ollut palautuksesta kyse, tuo oli katko. Vaisen pallo seurataan soittaa Valkeakoskella 2-2, joten SJK taas kiinni Veikkausliigan neljännessä sijassa. Tästä jää hyöty Ilvekselle, Roope Riski linjan taakse karkuu, viimeistelyyritys, pallo tulee Vetelille, Veteli ja ohi menee! Ohi menee, Roope Paunio nyt iso torjunta SJK:n ja koko mestaruustaiston kannalta. Roope Riskin yritykseen mainiosti Mohamed Alemara katsoi tuo hyödyn tuosta. Popovic vastaan Arsalo, Arsalo riistää pallon, sitten Streng vastaan Virtanen ja siihen väliin viime hetkellä Tatu Miettunen. Ja pallo päädystä yli, kuudes kulmapotku SJK:lle ja nyt oli Tatu Miettuselta hieno suoritus. Ilves puolustuksessa. Steve Green ihmettelee, että miksei tästä nyt sitä tasoitusta tule. Vetelin pystypallo, Jorginho linjan taakse, Paunio vastaan, Jorginho jatkaa keskelle riskejä, 2-0! Ilves johtaa 2-0 ja Paunio kiroaa tuon tilanteen jälkeen. Upeasti pelattu vastahyökkäys Ilvekseltä ja sen viimeistelee Roope Riski. Kauden 10. Veikkausliigamaali on tosiasia. Ei vielä päästä.
sitten Joonas Rantanen mitenkään kovin leveää hymyä kasvoilleen kentän laidalla. Riskiä sen sijaan kentällä hymyilyttää, niin kuin maalintekijää pitääkin tehdä maalin jälkeen. Jorginho näkee hyvin, että riski nousee sinne maalintekopaikkaan ja iskee pallon verkkoon. Paunion vastaan tulla myöhästyy, eikä ehdi Pireskän liukua eteen tuohon pirään riskin viimeistelyyn. Arifi. Joutuu irti Arsalolta, pikkusiirto eteenpäin, Vetelin. Pääsee vaan pallon kanssa vasenta laittaa eteenpäin, riskiä Jukkola mukana. Niin myös Joppins, Joppinille pallo tulee, Joppin siirtää vielä laidalle, Jukkola keskustaa ja riski maalin kattoon lukema 3-0. Ja Ilves menee menojaan tässä kamppailussa. 72. minuuttia Roope Riskillä toinen osuma upean kuvion päätteeksi. Vaiva Jukkola syöttää, Roope Riski viimeistelee ja kauden 11 osuma Riskille on selviö. Hän on Veikkausliigan maalipörssin kakkosena tällä hetkellä. Upea torjunta tuohon. Otso Virtanen haluaa pitää oman Veikkausliiga-uransa 6.10.7. pelistä kiinni. SJK on kulmapotku, se on 7. SJK:lle tässä ottelussa. Mennään siellä ja KuPS edelleen 1-0 johdossa. Ilves tarvitsisi mestaruuteen nyt siis apuja HJK:lta. Lisäajan pituus vähintään 5 minuuttia ja sieltä toinen minuutti siis menossa. Nyt Ilves hyökkäys, Adeleke Akiniemi. Atanga tulee mukaan, Akiniemi keskustaa, Stjopin, ne väistää Fatin, pelaa vielä Atangalle. Atanga vasuri vapaaksi ja pallo tänne nurkkaan, 4-0. Ja tämän peli saa viimeisen sinettinsä, 88 minuuttia. Isaac Atanga on maalin tekijä. Atanga tuli kesken kauden Ilvekseen, nyt viides ottelu Ilves paita päällä ja toinen osuma hänelle. Stjopin siirtää pallon vielä viereen, Atanga on hakee vasurin vapaaksi ja tarkka sijoitus takanurkkaan. Lukemat 4-0. Ilves on ylivoimaisesti eniten maaleja tehnyt joukkue tämän kauden Veikkausliigassa. 56. osuma oli tuo Ilvekselle tällä kaudella. Fatik pystyy pallon laittamaan, siihen ei Laine pääse. Pallon käy siivoamassa kivikarran jo kentärajojen ulkopuolelle. Ja niin se on, että tämä ottelu päättyy ensin. Ja nyt Ilves-pelaajat jäävät kentälle jännittämään tuon Kuopion ottelun lopputulosta. Ilves voittaa tämän ottelun 4-0, mutta Kuopiossa peli on vielä käynnissä. Savut on sytytetty tuolla Ilves-kannattajien joukossa. Ja nyt lopputulosta odotellaan tuolta Kuopion kamppailusta. Siellä mennään jo lisäajan lisäaikaa tällä hetkellä. Nyt selvitellään sitten ja odotellaan sitä, onko täällä Tampereella mestaruusjuhlat vai hopeajuhlat. Hopeajuhlatkin ovat varmasti kovat ja suuret, mutta mestaruusjuhlat varmasti olisivat isommat. Ja nyt on lopputulos Kuopiostakin selvillä. Kuopion palloseura voitti tuon kamppailun 1-0, joten Kuopion palloseura juhlii Suomen mestaruutta. Onnittelut Kuopioon ja Ilves on Veikkausliigan kakkonen. Se on upea suoritus Ilvekseltä myös tämän kauden osalta. Kaksi ihan selkeästi tämän sarjan parasta joukkuetta tällä kaudella tuon mestaruuden ratkaisivat. Ei tällä kertaa samassa ottelussa, vaan kahdessa eri ottelussa huipennus Veikkausliigan mestaruustaisto.